Obi-Wan. Obi-Wan on saanut vakavan sairauksen. Älkää surko. Mutta hän kuolee. Se on hyvin mahdollista. Obi-Wan, onko kaikki hyvin? Ei, olen jo vanha ukko. Aikani on koittanut. Minun ylläni on langetettu kirous. Kun kuolen, muutun ihmisiä pelottelevaksi zombiksi. Nyt se alkaa. I kill everything. Obi-Wan zombie, mitä teemme? I kill you. Ei. Mene pois, zombie. I kill you, Luke Skywalker. Menkää kaikki suojaan. Jään tänne tapamaan zombit. Me pääsemme sisään. Salasana on hologrammi. Hologrammi! Oh. Pysytään täällä, kunnes me selvitään. Tapaan teet zombi. Hai. Jaa! We kill you. Nyt minun pitää päästä sisälle. Hologrammi. No niin, kaikki. Ryhdistäytykää. Mitä voimme ryhdistäytyä, kun kaikki zombit aikoo syödä meidät? Ne tänne pääse. Mä menen tarkistamaan asian. Hologrammi. Hei, missä ne zombit? Muuten, missä ne zombit ovat? Tulevat! Ja pitää päästä takaisin. Hologrammi. Pääsin takaisin. Onko tie vapaa? Ei, zombit meinasivat syödä minut. Selvä. Otan tuota laatikosta pistoolin. No niin, salasana. Pip, pip, pip. Siis salakoodi. Dit. Noin. Otan sieltä pistooli. Siinähän se. Niin, nyt on hyvä. Hei, katsokaa, ikkunasta vilahti jokin. Näittekö sen? Joo, kyllä me taidettiin nähdä. Ne on ne zombit. Mammuille mun pislalla. Yksi tapettu. Sitten vielä tuo toinen. Noin. Hienoa. Tiedän, mistä saa vastalääkettä Lukelle ja Benille. Oisit heti sanonut. Laittaas pisla takas. No niin, nyt se sinne vaan laatikkoon. Noin, ja laatikko kiinni. Silleen. Sitten tuolta hätälaatikosta otetaan pisla. Siis, ei pislahomman laitojen laatikko, mutta tämä vasta-aine timantti. Timanttiko? Juuri niin, timantti. No niin, ja avataan tää laatikko. Näin. Siellähän se timantti on. Noin, siinähän se timantti onkin. Sen sisällä on parantavaa nestettä, joka parantaa zombeudesta. Se oli koko ajan laatikossa. Hätätimantti zombien varalle. Miksi te nyt sit heti sanonut? Otetaan tölkki. Täällä sekin oli. Kaadetaan timantin sisällä olevat nesteet tölkkiin. No niin, siitä lähtee. Kaadetaan nesteet tölkkiin. Siinä on kaikki. Nesteet pitäisi saada Luken ja Benin suuhun. Hoidan senkin homman. Mitä me muut sitten tehdään? No te saatte kaataa Luken ja Benin. Et mä saan nesteet niitten suuhun. Ulkona. Hei ja Ben! Täällä on teille vähän maukasta ihmislihaa ja uusapuri. Missä lihaa? Missä apuri? Missä? Banzai! No niin, Luke kaadettu. Banzai! Ben kaadettu. Tänne. Okay. No niin, menkää te muut pitää niitä. Noin, kaadetaan nesteet eka Luken suuhun.
Kaadetaan tästä, liika lukee. Mitä tapahtuu? Särkee vähän. Ja sitten Benin suuhun. Mä oon vieläkin. Mä heräsin henkiin. Mä oon elossa. Ben heräsi eloon. Loppu hyvin kaikki.